Meikä verran. Täällä nyt yritetään tehdä Eurooppaa paremmaksi. Ja klaunihan pitää olla Euroopan. Ja mutta tässä kuusi. Kuusi on tekemisissä. Mutta se seuraava Eurooppa tulee olemaan täällä. Kaikissa hovissa on narri, mutta narri sanoo, seuraava Eurooppa, maailma on täällä. Birgitta sanoi minulle, että se on 2100-luvulla. Minä sanon, että se on noin 50 vuoden kuluttua. Tämä valtio on maailman herra. Se on fakta, eikä fiktio. Mitä yleisö sanoo? Forhait. Mutta, mitä sä olette mieltä tästä? Onko naapurikansa parempi? Hei, Sverige. Mitä se olisi Puola? Ei. Mutta... Koristan. Tässä tulee olemaan seuraava maailmanmappi. Narri. Mutta narri puhuu aina totta. Kaikissa hoveissa narri puhuu totta. Näin puhui tuolla 600-luvulla Puolalla. Ja lopuksi kiteyttävä ajatus. No mä en tiedä, että valitettavasti meillä ei suomenlippua täällä ole. Siellä on Liettuaa, Saksaa, mutta Suomea ei ole. Kiteyttävä ajatus, että Matti on tullut ulkomailta kotiin. Joo, kyllä. Mutta valitettavasti DDR-lippua meillä ei ole, mutta yritetään nyt värjätä näillä ruotsipuolella. Loistavaa. Ja metsään menee lopuksi.